Juu, se on morjesta täältä Orivedeltä. Kello on, mitä se on, tarkennan nyt. Ei suostu tarkentaa. No, vartti on alla 9 se illalla ja semmoista tämmöstä. En mä tiedä. Tänään on tullut ajettuun semmoitteet niinku 70 kilsaa, 80 kilsaa, en tiedä. Tulin vaan muuten vaan tänne pyörähtää. Ilta on kyllä niin perkeleen paljon jo, että mä vaan katsot, millaista menoa täällä on, niin tota aika hiljaiselta näyttää, mutta perkele, vittu, tossa mä katsoin, kun mä olin niin tota tulossa, niin tota vähän yli puolessa välissä Oriveteen, niin punaista näytti bensamittari. Onneksi löysin sen tämän, sitten löysin ton jumalauta ton huoltoasema. Ja oli tilillä sen verta, vitosella tankkasi. No sillä ei saanut kuin 360, mutta täyteen se meni ja semmoista. Sitä ratoa. Nyt mä lähden tästä Kangasalle päin. Kyllä mä sitä vanhaa tietä pitkin ajan. Se on semmoista mäkistä ja mutkasta. Paljon tuo näyttää tuo lämpötila, vittu, skootteri on tuolta vitun kaukana. Että ihan hiljaiselta täällä näyttää olevan jo. Sen sellaista. Plus 10 näyttää tuolla toi mittari. Niin tota, Topats toivottaa kaikille niin tota erittäin hyvää vappua ja te, jotka juotte, ketkä juotte, niin tota juokaa kohtuudella. Ei mitään, se on morjens, se on näihin kuviin, näihin tunteihin. Hyvää vappua.